Vihreä siirtymä tarkoittaa fossiilisesta polttoaineesta luopumista ja luonnonvarojen kestävää käyttöä. Määrittelisin sen muutokseksi, joka meidän kaikkien on pakko tehdä, jotta jätämme jälkeemme elinkelpoisen maailman. Ja kaiken lisäksi se on Suomelle aivan uskomaton mahdollisuus. Se synnyttää uusia teknologioita, kestävää energiantuotantoa ja innovatiivisia ratkaisuja rakentamiseen. Vihreä siirtymä tarkoittaa tekoja, jotka vievät meidän yhteiskuntaa ja elämäntapoja kohti fossiilivapaata ja luonnon kestokyvyn kannalta kestävää tulevaisuutta. Meidän on vähennettävä kasvihuonepäästöjä ja sopeutettava meidän kulutus sellaiselle tasolle, että maapallon kantokyky siihen riittää, jotta me voidaan tarjota tulevillekin sukupolville elinkelpoinen planeetta. Maapallon resurssien ylikulutus ja fossiilisiin raaka-aineisiin perustuva tuotanto on kestämätöntä. Se tulee johtamaan ilmastonmuutokseen ja luonnon monimuotoisuuden köyhtymiseen. Ilmastonmuutoksen torjumisen lisäksi vihreä siirtymä luo Suomeen työpaikkoja ja hyvinvointia. Se voisi olla Suomen talouden veturi. Vihreä siirtymä on välttämättömyys yhteiskunnan kestävälle tulevaisuudelle. Se on myös keskeinen asia luonnon ja inhimillisen hyvinvoinnin näkökulmista. Me kaupunki- ja liikennesuunnittelussa vaikutamme maankäytön suunnitteluun, toimintojen sijoittumiseen kaupungissa, liikenneratkaisuihin sekä edistämme luonnon monimuotoisuutta. Kaikki lähtee päästöjen vähentämisestä. Me suunnittelemme energiatehokkaita ratkaisuja, rakennusten käyttötarkoitusten muutosta sekä tavoittelemme mahdollisimman pitkää elinkaarta siellä, missä se on mahdollista. Me autamme asiakkaitamme vihreän siirtymän toteuttamisessa muun muassa kestävyyskonsultoinnin kautta, mutta ennen kaikkea toteuttamalla projekteja, jotka edistävät vihreää siirtymää. Olemme päivittäin tekemisissä hankkeiden kanssa, joissa edistetään rakentamisen ja energiatuotannon vihreää siirtymää kannattavasti. Monialainen osaamisemme mahdollistaa muun muassa ilmastonmuutoksen, kiertotalouden ja biodiversiteetin näkökulmien tuomisen mukaan asiakkaidemme hankkeisiin. Työstämme myös vihreään siirtymään liittyviä strategioita ja tiekarttoja. Esimerkiksi Turun Pihlajaniemen alueen suunnittelu, jossa on luontopohjaisilla ratkaisuilla tuettu monimuotoisuutta sekä sadevesien hallintaa. Mielelläni mainitsen ihan ensimmäisenä Harjavaltaan rakennettavan ensimmäisen vihreän veden tuotantolaitoksen Suomessa. Se tulee asiakkaalle nimeltä P2X Solutions. Siinä tuulisähkö muutetaan vedyksi ja osa vedystä edelleen jatkojalostetaan metaaniksi. Sen lisäksi laitos tuottaa happea, joka edelleen menee teollisuuden käyttöön. Toisena projektinippuna oikeastaan mainitsisin lukuisat akkumateriaali- ja akkukemikaalihankkeet, joita tälläkin hetkellä teemme Suomeen ja muualle. Pääsääntöisesti akut menevät liikenteen mobilisoinnin tai liikenteen sähköistämisen tarpeisiin, mutta totta kai akkuja käytetään myös runsaasti muualla. Esimerkiksi Helenille tehdään Salmisaareen kaukolämpöä tuottavaa sähkökattila sekä ilmavesilämpöpumppulaitosta. Tällä hetkellä arkkitehtimme työskentelee Koskelan varikon hiilijohtamisen tehtävässä. Meidän tulee kaikilla tasoilla vaalia olemassa olevaa ja toimivaa, rakentaa harkitusti ja tarpeeseen sekä energiatehokkaasti. Meidän pitää vähentää kasvihuonepäästöjä ja sopeuttaa luonnonvarojen kulutustasolle, jonka maapallon kantokyky kestää, jotta voidaan tarjota tulevillekin sukupolville elinkelpoinen planeetta. Näkisin, että kyse on ennen kaikkea energian hinnasta ja saatavuudesta. Suomella on tässä hyvä mahdollisuus tarjota korkean jalostusasteen teollisuudelle sijoituspaikkaa Suomeen, joka sitten edelleen tänne sijoittuessaan tuo paitsi tietysti investointeja ja verotuloja, mutta tuo edelleen sitten mahdollisuuksia investoida enemmän vielä uusiutuvaan energiantuotantoon. Vihreää siirtymää ei tehdä yksin, vaan se tehdään yhdessä. Yhdessä luomme kestävää kasvua yhteiskuntaamme. Sweco haluaa vihreän siirtymän tutkimuksen kautta nostaa tietoisuutta siitä, mitä kaikkea vihreä siirtymä tosiasiassa merkitsee. Valtakunnan tasolla tarvitaan kannustimia vihreän vaihtoehdon käyttöönottoon ja vanhasta luopumiseen. Kestävämpi valinta vaikkapa ruokakaupassa tai meillä rakennusalalla tulisi olla myös edullisempi. Tarvitaan Swecon kaltaisia monialaisia toimijoita, jotka puhaltavat yhteen vihreään hiileen.